Moi taas! Tänään meillä on yksi leffa nimeltään Jojo Rabbit, joka tarina sijoittuu toisen maailmansodan aikaan ja se kertoo yksinäisestä saksalaisesta pojasta Jojosta. Sitten vilkaisemme viime vuoteen 2019, mitkä olivat eniten ja vähiten katsottuja elokuvia Suomessa ja vielä pikainen vilkaisu tämän kevään uutuusleffoihin. Lähdetään toisen maailmansodan tunnelmiin. Jojo Rabbit, ole hyvä! Today you boys will be involved in such activities as war games and blowing stuff up. I don't think I can do this. Mas? Of course you can. Jojo Rabbitin ohjaaja, käsikirjoittaja Taika Waititi on saanut aikaiseksi teoksen, jossa käsitellään arkoja aiheita toisesta maailmansodasta. Ai miksi arkaihe? No siksi, että leffassa käsitellään natsien ja juutalaisten välistä jännitettä. Elokuvan tarinassa Jojon elämä mullistuu, kun hän saa tietää, että hänen yksinhuoltaja äitinsä, jota muuten näyttelee amerikkalainen elokuvatähti Scarlett Johansson, piilottelee ullakolla nuorta juutalaistyttöä. Jojo omaa vahvan kansallismieliseen asenteen ja apunaan hänellä on ainoastaan hölmö mielikuvitusystävä Adolf Hitler, jota esittää elokuvan ohjaaja, käsikirjoittaja Taika Waititi. I was your age, I had an imaginary friend. You got me in so much trouble. Did you know Jews can read each other's minds? But how would you know if you saw one? You know what I am? A Jew. Elokuva oli hauska ja se oli hyvin toteutettu. Varsinkin lapsinäyttelijät loistivat. Täytyy myös antaa tunnustusta Taika Waititille, koska hän on ohjannut, käsikirjoittanut ja näytellyt tässä leffassa. Kuka tämä Taika sitten oikein on? Hän on uusiseelantilainen elokuvaohjaaja, käsikirjoittaja ja näyttelijä, joka on tullut tunnetuksi tragikoomisista nuoruuskuvauksistaan ja oudoista henkilöhahmoistaan, joita hän usein näyttelee itse. Hän on syntynyt vuonna 1975, joten odotettavissa on lisää elokuvia tältä herralta. On hyvä, että pystytään käsittelemään arkoja aiheita huumorin keinoin. Minusta elokuva oli aiheestaan huolimatta pirteän onnistunut. Kuvaus tuon ajan pojasta, joka eli mielikuvituskaverin kanssa silloisessa vaikeassa maailmanajassa. Your mother took me in. She's kind. They'll never win. Love is the strongest thing in the world. You two seem to be getting on well. She doesn't seem like a bad person. You're not a Nazi. You're a 10-year-old kid who wants to be part of a club. You okay? Leffa ei kyllä kuitenkaan yllä sille tasolle, mitä traileri antaisi ymmärtää, mutta pistää ajattelemaan asioita. Valtaa pitävät syöttävät propagandaa kansalaisilleen, niin kuin natsit syöttivät valheita omille kansalaisilleen, että juutalaiset olisivat jotain epämuodostuneita hirviöitä. Elokuvaa katsoessa tajuaa hyvin tämän viestin, että kaikki ei ole sitä, mitä niiden väitetään olevan. Tarinan opetus, että ota itse selvä asiasta, äläkä usko sokeasti, mitä sinulle sanotaan. Annan Jojo Rabbitille 3 tähteä. Vuoden 2019 katsotummat ulkomaalaiset elokuvat oli Joker, jota katsottu yli 400 000 kertaa, ja hyvänä kakkosena tuli Avengers Endgame yli 340 katsojan tuloksellaan. Kolmantena oli Leijonakuningas, joka silläkin oli yli 340 000 katsojaa. Merkille pantavaa tässä on se, että 10 eniten katsotuimmassa elokuvassa levittäjänä oli Disney ja sillä olikin elokuvia puolet tästä, eli 5 leffaa. Katsotaan pienet näytteet 3 eniten katsotusta leffasta. Can you please stop bothering my kid? Sorry. I saw all these people die. Tosi kuningas miettii, mitä voi antaa.
Kuinka meni suomalaisella elokuvalla? No ei kovinkaan hyvin, sillä Suomi-leffoja katsottiin 1,4 miljoonaa kertaa ja katsojaprosentin ollessa 16,8. Elokuvien kokonaiskatsojamäärä oli 8,4 miljoonaa. Paras suomalainen leffa oli siellä 5 elokuvalla Risto Räppää ja Pullistelija, 288 305 katsojaa. Toiseksi paras oli Olen suomalainen elokuva, joka sijoittui siellä 11 ja katsoja oli 173 830. Kolmantena Täydellinen joulu, joka sai 123 208 katsoja, Olen siellä 19. Sitten on liuta leffoja, jolla on alle 1000 katsojaa. Seuraavassa listaa näistä satunnaisessa järjestyksessä. Seuraavaksi katsotaan, millaisia elokuvia on luvassa nyt keväällä 2020. Tammikuussa 24.1. ilmestyy Taistelulähetyt 1917, eli tässä olisi hyvä tärppi nähdä hyvä elokuva. Helmikuussa tulee 2 suomalaista elokuvaa. Heinähattu! Mä sain läksyjä! Äiti, mäkin haluun kouluun! No mutta kun viltti tossu, sinä olet vielä niin pieni. Heinähattu, Vilttitossu ja ärhäkkä koululainen. Nähdään hiihtolomilla! Milloin se hiihtoloma on? No sehän sitä talvella. Pitääkö silloin hiihtää? No, silloin saa hiihtää. Montako yötä siihen on? Sekä se mieletön remppa, jotka trailerin perusteella vaikuttavat varsin hyviltä elokuvilta. Omakotitalo. Mikä nyt tuli? No. Sit kun sä näet sen, sä kuitenkin rakastut siihen. Tää on ihana! Odota nyt. Ei oo totta. On aivan hirveessä kunnossa. Et sä haluat aivan varmasti remontoida siellä jotain. Eihän me tiedetä tällaisesta hommista yhtään mitään. Mut ei tää nyt niin vaikeeta voi olla. Ja kuka sen täällä on remontoitu? Te kaks vai? Ei ku, meillä on timpuri. Paras. You want to toilet outside? No. Me itse asiassa aiotaan ehkä vähän remontoida ja... Vähän remontoida. Joo. Dynamiitillä. Mun pitää näytellä yhtäkkiä, että mä mukaan osaan jotain. Jalmari? On varovainen sen naulapyssyn kanssa nyt oikein. Tää pitää laittaa silleen puuta vasta ja sit se vasta niinku... Enkä mä tiedä mistään mitään. Jalmari, arvaa mitä rakas? Täällä on ihan mieletön tämmönen hairuotoparketti. Joo, niin täälläkin. Mikä siinä nyt olisi niin hirveetä? Maaliskuussa lisää suomalaista leffaa. Aika, jonka sain, on Tuukka Temosen ohjaama ja käsikirjoittama elokuva. Se saat ollut koko päivä. Töissä, tallilla, kaupassa ja hain lapset äidiltä. Olisiko sanaakaan? Anteeksi. Mä en edelleenkään ymmärrä, että mitä sä oikein näet siinä miehessä. Olihan nyt tyttöjen isäkin ihan no eri tavalla. No ei sitäkään tässä ihan hirveästi näkynyt. Mä etin elämääni tupakoivaa hevosnaista. Mä ajattelin, että ehkä mä tarkoitin sillä sua. Mun elämä on tällaista räpiköintiä. Aina, että just ja just selvitään. Ilman teitä kahta ja ratsastamista, niin mä en kyllä kestäis päivääkään enempää. Sitten tulee kuitenkin, tai tietenkin Jussi Kaala, jossa palkitaan parhaita suomalaisia elokuvia. Huhtikuussa tulee 007 No Time to Die, eli on huhuttu, että tämä Bond-leffa olisi Daniel Craigin viimeinen Bond-leffa, eli se kannattaa katsoa. Why would I betray you? We all have our secrets. You just didn't get to yours yet.
coming faster than we can respond. Where's 007? I need a favor, brother. You're the only one I trust for this. Toukokuussa tulee toiminnan nälkäisille ihmisille Fast and Furious 9, jossa mennään eikä meinata. Kiitos taas seurasta. Nyt on aika laittaa pillit pussiin, vaikkei minulla mitään pillejä olekaan. Ensi kerralla luvassa muun muassa suomalainen elokuva nimeltään Helene, joka kertoo taidemaalari Helene Särtbäckistä. Toiminnasta vastaa uusi Bad Boys for Life -elokuva. Eipä muuta kuin nähdään ensi kerralla. Moi moi!